Den, den, den. Ihan vitun päin. Hello. Haloo. Pelasin vielä Valorant. Holy fucking shit, tää on vittu yks kauhupeli vittu. Ei se jäänyt siihen lampuun! Niin mä vähän veikkasinkin. No, niin noin sinäkään. Se panee mua perseeseen! Ette vittu blokkaa! Vittu sä ootte perseestä! Joo. Teamspeak. Teamspeak, just oli. Miks mä oon kalju? Binaari oli, että ei voi olla kuin tolla alueella se porjaa sua. What the heli? Yeah. Find the weak point and break it. Revealing area.